allekirjoitusta, koska ennen kirjoitustaitoa henkilöllisyys todistettiin puumerkillä. Puumerkkejä on Suomessa kerännyt ja tutkinut eniten pappi Paavo O. Ekko. Hän syntyi vuonna 1903 ja valmistui papiksi 1928. Päästyään papin virkaan Carunaan 1930-luvun alussa Ekko kiinnostui kirkon pöytäkirjoissa esiintyneistä puumerkeistä, ja koska hän oli jo lapsuudesta saakka ollut innoissaan historiasta, hän alkoi kerätä puumerkkejä järjestelmällisesti. Vuosien keräystyö kirkonkirjoista, maakunta-arkistoista, Ruotsista, Norjasta, Tanskasta ja Saksasta kerrytti valtaisan yli 13 000 puumerkin kokoelman. Ekko kirjoitti aiheesta 2 kirjaa, Puumerkit ja riimut menneisyyden avaimina vuonna 1984 ja Länsi-Suomen puumerkkien historia 1992. Pastori Ekko siirtyi taivaallisten puumerkkien keräysmaisemiin vuonna 1995, mutta hänen poikansa Timo Ekko, juuri 80 vuotta täyttänyt nykyään eläkkeellä oleva porilainen fysiikan lehtori, jatkaa isänsä työtä. Hän toimitti aikoinaan isänsä kirjat ja on viime vuosina keskittynyt siirtämään isänsä kokoelmia internettiin. Mikään museo, kustantaja tai apurahoja myöntävä taho Suomessa ei ole Ekkojen työstä ollut kiinnostunut, mutta internetin kautta innostus kokoelmiin on laajentunut kansainväliseksi. Mitä puumerkit olivat? Millaisia puumerkit olivat? Tehtiinkö puumerkki aina puuhun? Kysytään Timo Ekkolta. Näin kesäkuussa juhlitaan Eskon päivää. Eskohan on tunnettu ennen kaikkea puumerkistään. Eläkkeellä oleva fysiikan lehtori ja puumerkkituntija Timo Ekko. Te olette toimittanut useita isänne Paavo O. Ekkon tekemiä puumerkkitutkimuksia. Eikös puumerkki ole se kruksin, siis X-mallinen vinoristi, jonka lukutaidoton moukka aikoinaan vaivalloisesti sopimuksen alalaitaan sai kyhättyä? Niin, minun mielestäni se nyt ei ollut aivan lukutaidottoman henkilön merkki. Ne oli lähinnä aivan kuin henkilön allekirjoituksia. Niitä käytettiin esimerkiksi työkalujen omistusta osoittamaan ja pöytäkirjojen allekirjoituksina. Ja ei välttämättä kaikki osanneet kirjoittaa, mutta ainakin 1800-luvun alusta alkaen niin suurin osa puumerkkejä käyttävistä osasi jo kirjoittaa ja lukea. Mutta esimerkiksi 1400-luvun norjalaisissa puumerkeissä niin niiden puumerkkien omistajat tai käyttäjät olivat opettajia, pappeja, nimismiehiä, jotka varmasti osasivat kirjoittaa. Puumerkkejähän on jo ollut käytössä 1300-luvulta lähtien isäni keräämässä kokoelmassa. Muun muassa on Suomen vanhin puumerkki, olisiko se hansakauppias Vipperenvorde Nakkilan seuduilla Länsi-Suomesta. Ja uskon, että nämä hansakauppiat eivät olleet lukutaidottomia. Eivät varmaankaan. Tulivatko puumerkit sitten hansakaupan mukana Suomeen? No sitäkään ei ihan tarkkaan osata sanoa. Puumerkkejähän on käytetty Saksassa, Ruotsissa, Norjassa, Tanskassa, Englannissa, Hollannissa ja niin edelleen. Sanoisin näin, että 1500-luvun alusta niin länsisuomalaisilla oli hyvinkin monilla ihmisillä oma puumerkkinsä. Se on siis kuitenkin jollain lailla ainakin länsi-eurooppalainen tapa. No tästä voin mainita sellaisen tiedon, jonka sain tyttäreltäni, joka on ollut